27, nyt 6 ja kolmantena Kivinna Kangasniemen Kauske 19.09. Keijo Korkka kakkoseksi 28-25. Vain puoli metriä Rehulasta. Ja äsken maalipaikan olivat M55-sarjalaiset, sitä johtaa Kauko Pekkarinen, Kankapään urheilijoista ja toisena Marko Liimi Varsinais-Suomen veteraaniurheilijoista. Sitten varsinaisen veteraanit Moukeri Mikkiin, mitään miehet 85-vuotiaat ja Viljo Hyvölä siellä ensimmäisenä heittämässä. Hyvölä on Iisalmen Visa edustajana. Ensimmäinen 30 metrin kaari on nähty. Pannaan sentit päälle. 60 ja 5000 metriä oli äsken maalilinjan. Ja tuolla takasvaralla tuli 1000 metriä, täytettiin 10 000 metrin kävelijöillä ja aikaan siihen meni hieman vajaa 6 minuuttia. Sekä Heimo Puras, Ylivieska Kuuna. Ja Kirsti Piikari lähti seuraavalle kierrokselle. Hän kävelee 3 tonnia sarjassa naiset 60 vuotta ja hän edustaa Helsingin kisaliittoa. Korkeuspaikalla käydään kovaa kamppailua, nimittäin 139. Sen on ylittäneet myös Maria Eskelinen ja Milla Koivuniemi ensimmäisellä ja nyt sitten Kirsti Siekkinen vuoroon ensimmäiselle yritykselle. Heti sitten lähti Kirsti komeasti yli. Aika kiva. Korkeuspaikalla on ryhmä nostettu 142 ja siitä Maria Eskelinen pudotti ensimmäisellä yrittämällä ja sitten Minna Koivuniemi tulee vuoroon. Sama korkeus, ensimmäinen kierros. Ja näyttää siltä, että tämä korkeus 142 on jo lähellä ratkaisun korkeutta, nimittäin molemmat kilpailijat, jotka tähän mennessä ovat hypänneet, ovat pudottaneet. Ja nyt sitten Kirsti Siekkinen vuoroon. Kotimaata pohjoinen maa kallis isien. Vastakkain. Aaltonen tulee ja ottaa Suomen 85-vuotiaiden sarjassa. Aatos Kainio 2 ja Kurtti Master 3. Esitettisten Suomen Juha Tekki Sauttosaari, korppiveteraanit ja hopeaa Tapari Neva Kauhujen sarja. Ja tosiaan korkeampi kuin vasemmassa kaivossa tällä hetkellä. Se on kääntynyt jo kuumeen puolelle. Sitten miten näyttää 38, 15, 11. Ja Ravalta 5,
alkaa kyllä konsertit tulee, ja kakkonen hattukortit, urheiluveteraanit. Ja Moukarin heitossa Eino Sutinen kolmanneksi 25-44 ja kilpailun ensimmäisen kierroksen päättää Keijo Korkka. Jäänen Pasi Moisander on kiertänyt ensimmäisen 400 metrin letkinsä. Aika oli noin 2.20. Hän tietenkin johtaa omaa sarjaansa ja tässä sitten omaa sarjaansa 5.30 johtava Mikko Ruokalainen. Näin 70. Kuuma, tiukka erä. Jorma Manninen kilpailuheikossa voitti parhaiten, muutakin. Josta vielä loppuun asti kyllä Manninen ykkönen, Ukomaa on kakkonen ja Hallia kolmas. Komeroista 88, lähes 2 metrin vasta tuuleen.